Huomenia taas kaikille. Täällä sitä ollaan Hessun aamukahvisohvalla toista kertaa ja edellisen kerran, kun olimme vastaavassa tilanteessa, niin taisimme lupailla, että tulemme puhumaan motivaatiosta ja lupauksista huolimatta tulemme näin menettelemään. Paikalla on kollega Sampo tässä, joka on ihmisten johtamisen asiantuntija ja hän on tainnut kirjoitella kirjojakin ihmisten motivaatioon liittyen ja motivaatiosta siis lähdemme tällä kertaa liikkeelle ja tarkastelemme sitä lyhyesti hetken aikaa ikään kuin siitä kulmasta, että miten ihmistä itsessä voi motivoida, sehän ei ihan helppo aihe olekaan, ja sitten ikään kuin motivaation, ulkoisen ja sisäisen motivaation eroja ja miten se mahdollisesti näkyy sitten ihmisten toiminnassa ja heidän johtamisessaan. Huomenta Sampo. Huomenta. Kuinka se aamu on alkanut? Sen verran hyvin, että kahvi on jo loppunut tästä. Vai niin? Oletko sä niin kuin kahvijuoppo sitten vai? Kyllä. Okei, selvä. Kahvia ei voi koskaan olla liikaa. No niin, siitä lähdetään. Okei, kun käytännön johtajia olemme tavanneet, niin on tullut silloin tällöin esiteltyä aika hankalakin kysymys, että miten ihmisiä johdetaan. Ja kun tällaisen kysymyksen on esittänyt, niin aika monesti on tilanteeseen laskeutunut hiljaisuus ja ihmiset ovat ikään kuin käyneet miettimään, että jaha, että mitä se itse asiassa tarkoittaa. Miten sinä nyt asiantuntijana määrittelisit, että miten ihmisiä oikein voi motivoida? Miten ihmisiä johdetaan ja miten ihmisiä motivoidaan. Miten ihmistä oikein voi johtamisessa motivoida? Mä oon joskus vastannut tuohon kysymykseen sillä lailla, että kun on erilaisten esimies- ja johtajaryhmien kanssa valmennusryhmissä tai koulutuspäivissä mietitty henkilön johtamista, niin mä oon joskus sanonut sillä lailla, että voiko olla niin, että johtajien pitäisi avata motivaatiokeskustelua, johtamiskeskustelua johdettaviensa kanssa enemmän, eikä tulla tänne vaan ulkopuolisen kouluttajan luokse kuulemaan jotain motivaatioteoriasta tai johtamisesta, vaan voisiko olla niin, että jos te tutustuisitte johdettaviin ne vähän paremmin henkilötasolla, avaisitte tämmöistä keskustelua, muun muassa tämmöistä keskustelua, mikä tässä työpaikassa on motivaatiota tuottavaa, mikä on sitä jarruttavaa, mikä saa aikaan sulla innostuksen tai mikä tässä tiimissä saa aikaan työviihtymistä, niin voisiko jättää jonkun johtamiskoulutuksen jopa väliin. Okei. Sitten joku on sanonut, että Sampo, sä saat nyt omaa oksaasi tässä. Mä sanoin, että ihan mielellään. Te jos te johtajat avaatte enemmän tämmöistä keskustelua työpaikoillanne, niin mielelläni sahaan omaa oksaa. Okei. En tiedä, vastasiko kysymykseen. No jos mä tarkennan näin, että jos sinä tai kuka tahansa, joka joutuu motivaatiotilanteeseen, niin ajattele, että miten ihmistä motivoidaan, niin onko olemassa mitään yhtä kaavaa, miten ihmisiä voi motivoida, kun ihmiset on kuitenkin erilaisia? Hyvin johdateltu kysymys. Ei ole olemassa yhtä kaavaa, mutta tietysti on erilaisia motivaatioteorioita ja motivaatioteoriat selittää ihmisen motivoitumista hyvin eri tavoin. Ja yhteistä motivaatioteorioille muun muassa on sellaiset asiat, että selkeä tavoite, jatkuva arviointi ja palautteen anto kannustavassa ilmapiirissä, tämmöiset asiat muun muassa lisää ihmisten motivaatiota, mutta tänä päivänä mun mielestä enemmän pitäisi vielä kiinnittää semmoisiin asioihin huomiota kuin ulkoiseen motivaatioon ja sisäiseen motivaatioon, että työpaikoilla ja johtajien keskuudessa tunnutaan keskittyvää aika paljon ulkoiseen motivointiin, että mitä on palkkiot, mitä on työsuhde-edut, mitä on bonukset ja kuitenkin kun on kyse vähänkään enemmän asiantuntijatyöstä, niin tutkimustiedonkin valossa näyttää siltä, että ulkoisilla palkkioilla ei ole sitä työsuoritusta parantavaa merkitystä, vaan pitäisi löytää sisäinen motivaatio, että mikä saa sinut huippuasiantuntijan tai vähemmän huippuasiantuntijan innostumaan ja kiinnostumaan just tästä työstä ja tämän työn tavoitteesta. Että se ei olekaan se perinteinen palkkio tai bonus ja paras motivaattori, vaan se onkin jotain ihan muuta. Ja se vaatii johtajalta erilaista vuorovaikutusta sen johdettavan kanssa. Mites kun mä oon maallikkona ymmärtänyt näin, että jos kysyisin itseltäni, että miten ihmisiä motivoidaan, niin jotenkin tottunut vastaan, että se riippuu ihmisestä. Että onko niin, että se vuorovaikutuksen yksi tarkoitus on, että esimies selvittää, että mistä se kukin motivoituu ja käyttää sitten niin. Joo. Ja tähän liittyy se, että tämmöinen tapa johtaa vaatii aikaa. Niin kauan kuin ihmisiä on johdettavana, niin johtaminen vaatii vuorovaikutusta. Okei. Vuorovaikutus vaatii aikaa. Aivan. Mihin johtajat aikansa käyttää. Kyllä. Tämä on yksi mielenkiintoinen teema.
tästä voitaisiin saada aasinsilta seuraavaan aamukahvikeskusteluun, että mihin johtajat itse asiassa aikansa käyttävät. Jatketaan siitä ensi kertaa. Ensi kertaan.